Tässä on meillä yleisimmät perhosidontaan käytettävät välineet. Perhopenkki, spigotti, missä on sitten lankaa. Musta lanka on oikeastaan semmoinen hyvä yleisväri, mitä kannattaa käyttää lähes aina. Sitten on häkiläpihdit. Tuossa on tuommoinen tiukka ote, siihen saatan häkilän kätevästi, jos ei sorminäppäryyttä löydy. Solmukone, mitä mä en osaa käyttää, mutta tää on hienon näköinen. Mä teen solmut käsin. Liimaa ja sakset tietysti. Tämmöiset pienet, hyvin terävät sakset, ne on ihan ehdoton väline perhon sidonnassa. Sidontamateriaaleja, siihenhän periaatteessa käy ihan mikä vaan. Meillä on tässä nyt mustaa kanan höyhentä, sitten ihan perus villalankaa ja sitten tämmöistä hopeista vähän järeämpää lankaa, mitä tarvitaan tämän tsuluperhon tekemiseen. Ja sitten on erinäköistä materiaalia. Tässä on vaan mielikuvitus rajana, mitä voi käyttää. Ensiksi vedetään tämä musta aluslanka tähän koukun koko matkalle. Se on hyvä vetää koko matkalle. Se ehkäisee näiden materiaalien liukumista. Ja tämän tsuluperhon tekemiseenkin on erilaisia koulukuntia. Jotkut laittaa tämän villalangan, mikä tänne perään laitetaan, koko ton koukun matkalle, mutta mä vedän sen vaan tonne loppuun. Otetaan sitä sopiva määrä. Ja sitten sidotaan tuohon pyrstöön kiinni. Kato nyt sit tarkkaan, jos sä et ollut tällaista perhoa sitonut aikaisemmin, että voit jotain tehdä samalla tavalla, mutta voit toki tehdä eri tavallakin, jos tuntuu siltä. Pannaan ensin toi toinen pää kiinni ja sitten taitetaan tänne perään. Saadaan tommonen punainen villainen pyrstö sinne hyökkäyspisteeksi. Sitten kun toi punainen piste menee siitä kalan katseen ohi, niin se hyökkää siihen raivokkaasti. Noin. Sitten me voidaan vähän leikata tästä turhaa pois tästä langasta. Ja oikeastaan tässä kohtaa vähän rikkoa sitä, niin siitä tulee vähän sellainen pöyhkeä. Meinasin leikata koko koukun poikki. Ei ole hirveän järkevää. Mä tiedän semmosiakin perhokalastajia, jotka ei ollenkaan kalasta, ne ainoastaan sitoo perhoja. Tää voi olla yksi tämmönen ihan hyvä perhokalastuksen muoto. Tätähän pitäisi muuten opettaa koulussa käsitöissä perhonsidontaa. Eikö se olisi hyvä? Olis. Pojat aina valitsee koulussa ton teknisen työn ja tytöt tekstiilityön, niin väitän, että moni poika saattaisi, jotka kalastusta harrastaa, niin ottaa perhonsidon. No, tollanen siihen, noin. Sitten sidotaan pala tätä hopealankaa. Sidotaan nämä kaikki tuohon perhoon tulevat matskut tähän nippuun ja sitten ruvetaan yksitellen kierittelemään niitä tuon koukun varren ympäri. Ja sitten vielä tämä kanan sulka siihen. Perhosidontahan vaatii hirveästi sorminäppäryyttä, mitä mulla ei ole. Se on sitten kyllä valtava hieno tunne, kun saa itse tehdyllä perholla kalan. Tulee. Sitten se lopputuomionhan sanoo illalla tuolla Herraskoskella noi taimenet, että kelpasko niille tää perho vai ei. Sehän on loppujen lopuksi ihan sama, miltä se tässä penkissä näyttää. Pääasia, että ne kalat se hyväksyy.
jämät pois. Silloin kun leikkaa näitä jämiä pois, niin kannattaa leikata tosi varovasti, ettei leikkaa vahingossa mitään sellaista, mitä ei pitäisi leikata. Kuten esimerkiksi tuota sidontalankaa. No, nyt siinä on tuota runkoa tehty. Sitten seuraavaksi vedetään tää kana siihen. Matkalla vähän katsoa, että nämä häkilät leviää tänne. Tasaisesti. Tuosta leikataan ylimääräinen pois. No. Sitten muutama kierros. Sidontalankaa taas, ettei täällä tuosta karkuun. No, nyt meiltä oikeastaan puuttuu enää tää hopealanka. Näitä voi tätä hopealankaa keritään, niin vähän vetää täältä esille näitä tätä kanaa, ettei se jää tonne lyttyyn. Vähän toi lanka menee vinoon, mutta ei me anneta se häiritä. Sitten jos siitä tulee huono niin, tai huonon näköinen, niin lohduttava puoli on se, että sitten voi aina tehdä uuden entistä hienomman. Noin, sitten taas ylimääräiset tuosta pois. Ja sitten tällä sidontalangalla vedetään tämä loppu. Loppuun muutama kierros ja sitten se solmu. Tuosta ympäri. Mä kierrän tuosta noin, että siihen tulee tuommoinen lenkki, mikä sitten kiristyy tuohon. Nyt jää tuonne alle tavallaan. Noin. Nyt pannaan sidontalanka poikki ja sitten viimeistellään pikaliimalla. Pikkusen tuohon päähän sekä päälle että päälle että alapuolelle ja se ei lähde purkautumaan sinne. Sitten kun tähän taimen oikein kunnolla ottaa kerran, niin tämä tietysti levähtää tämä koko perho aivan tuhannen päreeksi, mutta se on sitten sen näin ongelma. Tämä on siis Zulu-perho ja resepti löytyy videon lisätiedoista. Ja nyt me lähdetään koittamaan Herraskoskelle, että kelpuuttavatko kalat näitä meidän Zuluja. Ja jos sen videon haluat nähdä, niin siitäkin löytyy tiedot videon lisätiedoista. On nämä hienoja. Tuossa on meikäläisen. Tuossa on Aaron. Ja tuossa on Erno. Kaikki pikkusen erilaisia, niin kuin tietenkin käsityön pitää ollakin. Noin.